Tapio Suominen. Sveitsin Roger Federer otti ennätyksellisen kuudennen tenniksen ATP-mestaruusturnauksen voittonsa. Saman ei ole siis kukaan muu tennistähtiä ennen pystynyt. Federer kukisti Lontossa pelatun turnauksen loppuottelussa ranskalaisen Jean-Wilfried Tsongan erälukemin 6-3, 6-7, 6-3. Loppuottelu oli 30-vuotiaalle Federerille uraan 100. Ja turnausvoitto jo 7. Jääkiekon NHL-liigassa Anaheim kärsi 7. peräkkäisen tappiossa Torontoon vierasvoiton maaleen 5-2. Teemu Selänteelle 1 syöttöpiste. Muissa otteluissa saat luivoitti vieraskentällä Kolumbuksen 2-1, Ottava kotona on Karolainan 4-3 ja Minnesota